Moi, ja tässä videossa pelataan sitten taas tätä hardcorea siitä, ja siitä on hetki, kun tätä on viimeksi pelattu. Ja syynä siihen on, että mä oon jaksanut tehdä tätä, niin pahoittelut, mutta mähän sanoin, tai no, tekstillä oli, niin sanoin, että tehtäis tässä videossa toi tilaajaluku ja se ihme puu tohon, mutta mä taidan mennä sittenkin vaan mainaamaan. Eiköhän mennä mainaamaan sitten. Vähän pelottaa, mutta eiköhän me siitä selvitä. Joten jos täällä olisi jotain... Oh no. Ei! Vitsit! Kiitos kun katsoit videon. Tykkää jos tykkäsit ja me nähdään ensi videossa, mikä on varmaan sit sitä minä. Moikka!